Tervetuloa Villatsillan YouTube-kanavalle. Mä oon Jake ja tässä mun vieressä on vaimoni Makreeta. Tällä kanavalla pääset seuraamaan uuden CLT-mökin rakentamista ja sen eri vaiheita. Meillä on tällä hetkellä hommattu tuolta Tammelasta Ruosteijärven rannalta kesäpaikka, jossa on 57 rakennettu kesämökki. Sen kesämökin tilalle meillä on haaveissa rakentaa CLT hirsirunkoinen uudenlainen kesämökki, ja tämä rakennusprojekti tulee menee toivottavasti sillä lailla, että vielä tämän kesän lopulla me ollaan purettu se nykyinen mökki sieltä ja syksyllä ehditään tehdä pohjat ennen kuin sitten lokakuussa tulisi tämä uusi runko siihen tilalle. Joo. Ja toimitus tulee säältä suojaan toimituksella, eli tarkoittaa sitä, että tulee seinät, elementtiseinät, ikkunat, ovet, katto ynnä muut, ja meille jää sitten sisähommat. Joo. Ja me ollaan tässä projektissa vähän siinä vaiheessa, että me ollaan naapurit kuultu tästä projektista, eli meillä on 2 mökkinaapuria, joille on kerrottu, että tällainen on tulossa. Meillä on hakemukset kunnassa tällä hetkellä purkuluvasta ja poikkeusluvasta, ja sitten me ollaan suunniteltu se mökki itse, ja me ollaan piirretty insinöörillä siitä viralliset paperit. Ja sitten me ollaan vähän näitä talotoimittajia jo kilpailutettu, että niistä nytten keskustellaan, että mikä on sopiva meidän lompakolle. Kyllä. Ja jos sua kiinnostaa CLT-rakentaminen tai ainakin sen seuraaminen, jota ihmeessä kanava seurantaa, meillä on myös Instagram-tili sekä omat nettisivut villatsillan.fi.